Number 32. Maija Schönbrunn, United States, Yhdysvallat. Variaatio balletista Coppelia, variation from Coppelia. Koreografia Marius Petipa, musiikki Leo Delib. Ja siinä nähtiin pyörimistä, siis näkee selvästi, että luontainen pyöriminen, siis pyörätyt sujuu vaikka ja milloin, niitä voi näköjään lisätä variaatioihin minne vaan, mutta siis selvästi siis näköjään, siis pyörii tosi hyvin ja pakko sanoa tästä variaatioista vielä, että tähän on siis balletista Coppelia ja siinä tuossa niin kuin keskivälillä variaatio, tämä on niin kuin näyttelykohtaa, se tavallaan sanotaan niin kuin hei tutuille, niin sen takia se näyttää ehkä vähän oudolta, kun näin kilpailussa ei sitä koko balettia ole. Ja nyt siirrymme seniorisarjaan. We move on.